Mä vien vaan roskat. Okei, älä viivy kauan. No en tietenkään. Kohan siellä nyt taas. Moro. Moi. Ootko sä lakko? Joo, kyllä mä oon lakko ja sä oot Jaska, kyllä mä tiedän sitä. Joo. Osaatko sä pelaa boksiin? Kyllä mä silloin tällöin pelaan, joo. Hyvä, mä oon oikeus paikassa. Voidaanko mennä sisälle? No ei nyt oikeastaan nyt mulla tossa siivoamiset kesken. Okei. Sori hei, mä tällä tavalla tunnen sun himaan. Joo, mutta... ei mitään, mutta emme se tunnella toisiamme. Eikö mä esitellyt itteni? Mun mielestä joku sanoi Jaska. Jaska, no, moi. Terve, moi. Moi. Kato, mä en viittinyt tuossa rappukäytössä puhua, kun mä haluaisin oppia pelaa sitä boksia. Mä en ole hyvä siinä, mutta onko se toi? Joo, on. Onko se tää? Se on siinä joo, tää on. Uusi boksi. Tälläkö sitä ajetaan? Joo, sillä justiin. Se on ohjaaja. Okei. Okay. Hei, voit sä opettaa mut pelaamaan? Mä oon kuullut, että sä oot yksi parhaista. Kiitos. Mä opetan sut pelaamaan. On mun sensei. Noni, mitä pelata? Mä nyt ajattelin, että voitais niinku pelata Forzaa. Forza 6. Mikä se on? Se on autopeli. Onks tää 3-vuotiaille? No siis kolmonen. Siitä ylöspäin, mutta ei onneksi mitään yläikärajaa. Säkin voit pelata. Säkin oot varmaan ajanut autoa ennen. On. No niin, hyvä. Sillä ei mitään tekemistä tän kanssa. Eikö? Ei. Mitä nää? Niillä saa ohjata autoa. Nehän on tämmöset tikut. Mikä tää on? Kaasu? Kaasu on täällä, takanappi. Onko täälläkin nappeja? Joo. Siinä on niin kuin kaasu ja jarru. Pitäisikö mun samaan aikaan osata nää ja nää? Joo. Pitäisikö mennä saman tien niin kuin reissaamaan? Eli mennään ajaa kilpaa. Noniin. Oho. Autodromo Nazionale Monza. Aika kovat suorat tossa, jos toi on se rataprofi. Joo, ja Bugatti kädessä mä pahoin pelkään sen onks puolesta. Onko Bugatti paha? Kato miten makea näköinen auto on. Noniin. Mä oon käsin kosketettu. Onks mä eturivissä? Että vaan kauan. Mä oon kolmantena. Kato, mä oon kolmantena. Noniin, hei, mistä? Täällä on kaasu. Noniin. Toisella puolella jarru. Noniin. Nyt, lähe jo, paina kaasu. Mistä ohjaan sitä? Siitä tatista. Ja sitten jarruu vähän. Jarru on siellä takana. Perhana. Mistä täällä on pakki. Eikö tää on jarru? Joo, mutta se on samalla pakki, kun painat pohjassa. Kato. Noni. No meni vähän pitkäksi. Sitten kaasu taas. Hyvä. Noniin. Käännä toinen suunta. Totta. Noniin, nyt. Nyt mä menen. Noin. Hyvä. Käännä. Ei tää voi olla näin vaikeeta. Nää muut tulee jo kierroksella kato ohi. Ei tuu vielä. Siinä ne menee. Ne meni. Ei tästä tuu mitään. Mä oon poikit. Kyllä taas näkee, että sä oot joskus ajanut autoon. Joo, no, mutta siinä on ollut ratti. Mikä tää toinen vipu on? Silloin voi katsoa vähän taakse ja sivuille, mutta se ei näköjään kannata, kun siellä on noin rengasvallit tulee vastaan. Nyt mennään vähän suuntaan. Ei oo totta. Näytä nyt. No niin. Onks tää jotenkin ärhäkkä auto tää Bugatti? Siis tää on ärhäkäin auto. Ihan totta. Joo, kyllä tää siis on nopeampi auto. Otaks joku vähän helpompi auto? Mitä jos toi joku Nissan Micra tai joku tämmönen, niin olisiko se turvallisempi sun käsiin? Fiat Punto. Joo. Onks tää joku, ei siellä ole hirveesti yleisöä? Ei tän esityksen jälkeen, ne kaikki loppuisiin kaikkoa. On lähtenyt kaikki veikka. Nyt kato. Joo. Kato. Hyvä sensei. Hyvä. Koska mä jarruta? Nyt. Ja ala jarruttaa jo nyt. Koska se vie... Mut se oli käsijarru. Käsijarrulla? No joo. Siis tämmönen... Ei kato! Bondikään! No, 180, mut varikolla. Mihin mä menin? Joku laittanut joo. Renkaita tänne vähän liikaa. Joo, se on noin Pirellin miehet. Mä mielellään ajan tässä välillä. Ajan väli vähän aikaa. Siis meillä on mennyt kohta 10 minuuttia tähän 6 kierrokseen. Noni, nyt otetaan toi kiinni vielä. Tää on muuten viimeinen kierros, sä saat luvan mennä maaliin. Kaataan, mä annan sulle. Tää on loppusuora, tästä ei voinu mennä enää on aitoihin. Kato nyt. Kato nyt. Okay. Kukaan ei ohita mua enää. 1.03. Joo, se oli nopein kierros. Toi ei mennyt ihan putkeen toi äsken, mutta onks tässä aina hyvä keli tässä? Ei siis, tässä on sadekkele ja saa yöajoja. Saa sateella, mä haluan sateella. Sateella, mennään sitä ajan sateella. Mä oon Rain Man. Sitten, Select Car. Siitä. Mä ottaa vähän joku easimpi auto. No Pemari, ei. Ei, mennään katsotaan tänne päin. Hei, Ford Fiesta. Onks se yhtään paha? Miksi mä en saa maasturia? Okei, hei, sä oot mun sensei. En mä sun käsi uskalla antaa maastolle. Sä oot mun sensei, niin mä uskon sua. Mut onhan se äkäsen värinen. Niin, no. Punainen. Jos se yhtään lohduttaa. Niin, väri on tärkeä.
Nyt on sadekeli. Ja nyt on liukasta. Mutta ei se haittaa, kun mulla on tiestä alla. Mä olisin ylpeä, jos yhteenkään aitaa et osuisi, mutta mä en veikkaa. Mä veikkaan, että sä et tuu olemaan ylpeä. Hyvän näköinen toi sade. Tuleeko toi vähän ulos tuolta? Onko tässä joku 3D? Pitäisikö mä olla semmos lasit? Tiedätkö mikä on 3D? Mä vaan kuulun juttuja. Sitä saa ostaa Saksasta. Hyllytavaraa. Nimenomaan. Missä oli kaasu? Täällä varmaan. Mä unohdin, se oli toi. Mikä siinä, siinä oli jarru. Ai niin, kaasu nyt pois. Sitten mä annan sun vaan mennä. What's out? Kyllä kato, etuvetoon fiesta lähtee. Nyt lähtee. Joo, mutta sä oot sen aika hyvin tiellä pysynyt. Okei. Okay. Mä vedän tuon takas vielä. Näytäs miten se mennään silleen, että se ei pysähdy, kun mä jarrutan kokonaan, vaan että se liikkuis kuitenkin. No, tai sitten ei tarvi painaa ihan pohjassa, että voisi olla vähän näpytellä. Tähän ei tarvi jarru. Ei tarvi jarru. Oho! Nää lätäkät on muuten pahoja. Oi. Pysytään tiellä sentään. Tuo on toi bensi hyppää tuohon. Tääkin aika uhkarohkea suoritus yhtälöllä kuin bensi, kun Jaska on ratissa. Pitäisikö mun mennä nyt tuossa, missä toi nuoli menee? Onko se niinku mulle ajolinja? Joo, se on semmonen opastettu. Se ei mene siellä nurmella. Se ei mene todellakaan siellä nurmella. Katsotaan miten fiestan kierrokset nousee, kato 6 000. Kohta mennään melkein 100 mailia. Onko tässä 5 vaihetta? Mä tiedän. Ei taida olla se huutaa noin kova. Jep. Käännä. Hei, sen sijaan tuo uploadi. Tuo oli ehkä paras mutka sulta nyt. Mutta onko kaasu ja jarru molemmat pois? Ei, olikin jo. Anna mun mennä maali. Siinä tulee maali. Yes! Hei! 24. Ei huono sieltä. Muutama hieno mutka. Yeah. No mikä olisi mun kouluarvosana? No jos asteikolla 4-10, niin mä antaisin niin ehkä 5,5. Ei, mutta muutama hyvä mutka. Hei, mä tuun nostaa sen 6 sillä yöajolla ensi kerralla, mutta nyt mun on pakko lähteä. Miksi? Mulla on roskat viemättä. Mä selitän myöhemmin. Ah, okay. Mut mä tuun takas. Ei sun tarvit tulla. Kyllä mä tuun. Okei. Okay.